Ennen kuin mennään tuonne pihalle, niin käydään vähän keittiössä lämmittelemässä. Me voidaan tänne tulla sitten lämmittelemään, jos tuota tulee kylmä. Grilliä. Mitäs teille sais olla tänään? Mitäs meille? Tämmöstä paljasta lihaa näköjään. Aha, tässä on lämmin. Siinä nimittäin on. Nyt on vuorossa Q&A-video, eli halutaan vastata teidän kysymyksiin, mitä te olette kysellyt. Tänään on erittäin kaunis talvinen päivä. Me halutaan ottaa siitä kaikki ilo irti. Ilo tehdä teille Q&A-video. Täällä on HP on lämpöisenä. Mä oon lämmin. Mennään kukaan. Vastailee hyviin kysymyksiin, mitä te olette lähettäneet. Miksi jätkät teillä on shortsit vielä? Mulle sanottiin, että otat mahdollisimman pienet. Täällä on hirveä liuta tullut teiltä kysymyksiä. Me ruvetaan nyt räimiin niitä läpi ja toivottavasti saatte niitä vastauksia. Oi, mikä ihana talvinen. Hetkinen muuten jätkät, teillä on pipo. Mäkin otan pipo. Sillä aikaa kohdataan Jarnoa, niin otetaan eka kysymys. Jääkiekko Maiju 34. Mikä on paras muisto toistenne kanssa koko uranne aikana? PS, ootte viihdyttänyt mua jo vaikka kuinka kauan? Paras muisto toistemme kanssa, onhan ne hauskat kuvauspäivät, mitä kaikki on ollut. On ollut ihan superkivaa. Jumatsuke, täytyy kyllä nyt sanoa vähän tähän alkuun, että ei oo minnekään kiire täällä. Tuu Jarppi, säkin vähän lähemmäksi. Sulla on tällä sellainen Mitä te haluatte mun bodyhiittiä? Ollaan opittu, että jos oot pihassa vähisvaatteessa, niin hakeudu ihokontaktiin, niin se lämmittää. Niin, tää on ehkä vähän ympäri pyöreä niin kuin vastaus tähän kysymykseen, mutta kyllä niin kuin mun mielestä ylipäätään se on ollut makeinta, että me ollaan saatu yhdessä jakaa tää seikkailu. Niin kuin reissut ja kuvaukset ja niin kuin, kuinka me ollaan nuoren opittu tuntemaan ja lähdetty jahtaamaan meidän unelmaa. Niin, mennään seuraavaan The Minigamer Dudesonit. Mikä on teidän mielestä onnistuneen Dudesonit Park tähän mennessä? No tähän mennessä kaikki kolme parkkia mitä on, koska sit pitää muistaa, että se makeinta on ollut se, että aina on pystytty kehittämään ja tekee vähän uusia juttuja viemään niin kuin askeleet eteenpäin. Että kyllä se on kaikki on erilaisia, niin se on siinä siisti. Ja tosiaan, miksi me eniten ollaan täällä Espoon puistossa? No me kaikki, tai no HP nyt ei asu, mutta minä ja Jarppi asutaan tässä aika lähettyvillä, joten meidän on helppo tulla. Ja HPkin on tosi paljon täällä. Niin ja mäkin pääsen nykyään junalla ja metrolla suoraan puistoon. Niin. Ennen vaan tervetuloa. Ja ollaan siis täällä parkin terassilla tällä hetkellä. Tästähän on tullut vähän niin kuin meidän päämaja, eli mehän hengataan täällä harva sen päivänä. No niin, tää on selkeästi Jarno vähän sulle suunnattu. Okay. Only Gamery. Mitä editointisovellusta käytätte videoittenne tekoon? Se on Premiere Pro, millä leikataan 2018 versio nyt tällä hetkellä. Ja mähän siis, joku mä 18 vuotta sitten aloitin leikkaamaan, niin silloinkin oli Premiere. Silloin oli 5.0, 6.0 Premieret. Se on hauskaa, että niin näin yksinkertainen kysymys, jos toi olisi osoitettu mulle tai HPlle, mä istuttaisin tässä 3 päivää ja me osattaisin vastata. Ei onneksi. Mut suosittelee, erittäin hyvä softa. Gebab-eläin kysyy, tuleeko Dudesonit olemaan vielä Dudesonit? Eli teettekö vielä joskus källejä, piloja ja kaikkea muuta Dudesoneille omaista? Se, että me ollaan tehty aina niin kaikki erilaista ja monenlaista juttuja. Justiinhan me itse asiassa lakkoa vähän jekutettiin, eli sitä tehdään. Mutta jos kysyt, niin tarkoitat stuntteja. Kyllä ihan varmasti tehdään, siis niin. Totta kai tehdään. Mutta me tykätään tehdä monenlaisia juttuja ja kehitytään tehdä erilaisia ohjelmia. Dudesonit tuli taloon ohjelmakin on sellainen, missä te olette paljon kysynyt. Ja on hyvä chance, että sekin tulee takaisin. Eli kyllä me tykätään siitä ohjelmasta, tykätään tempuista. Nyt ollaan tykätty kuvata täällä puistossa. Ja mun mielestä säkin voit olla Dudeson. Eli kaikissa meissä elää se Dudeson, joka uskoo unelmiin, haluaa tehdä unelmistaan totta, haluaa haastaa itseä, oppia miks uusia. Miks tuoli puhaltaa ja mun suunnasta? Mä tiedän, sen takia mä tässä nyt niinku kivimuuri, no niin. Saitteko? Ei Viivi Pumpanen, vaan Viivi Korhonen. Voitteko joskus tulla Kuusamoon Nilonkankaan kouluun? Please! Ootte parhaita. Toivottavasti tulee se mahdollisuus, että tullaan sinne. Mutta siis tosiaan HP ja Jarppihan on kiertänyt tosi paljon kouluja. Eli on se mahdollista, että joskus sinnekin vielä niin saavutaan. Kyllä. Noniin, Erika Anttila. Mistä keksitte ottaa lakon ja herban mukaan? PS, ootte mahtavia. Voi kiitos Erika Anttila. No kyllähän se tuli siitä, että kun päästiin tekemään posseja niin kuin niiden kanssa tutustu, niin sen on myös ollut mukava jatkaa kuvailuja. Me ollaan oltu perustaa YouTube-networkkeen nimeltä Töttörö ja nykyisin Troot. Ja lakko ja herpa oli siellä ja sitten me haluttiin tehdä Erin kanssa enemmänkin juttuja. Sitten tehtiin Boksi-niminen TV-ohjelma lakko ja herpan kanssa tai meidän tuotantoyhtiö tuotti sen. Ja sitten jätkät vetivät niin hemmetin hyvin siinä, että me haluttiin ne myös mukaan posseen. Ja sitten jätken kanssa on ollut kiva tehdä juttuja, niin sitten ollaan tehty myös tube-videoita heidän kanssa. Hyvä, siinä tällainen niin kuin historia. No miksi niin täällä Santeri kysyi tässä, että kattokaa Santerin vaatetusta. Siis se on täällä toppatakin päällä. Silloin kylmä! Se tuli, hei jätkät, mulla on vähän kylmä, voidaan pitää breikki. Sä voit Santeri lähteä käymään tuolla sisällä, ota kuppi kaakauta siinä, vilkuttele meille tuosta lasista ja me hoidetaan tää homma loppuun. No niin, mä tehdään. Ei oo kylmä. Ja me tehdään mitä vaan. Siis mehän niinku, siis me ajateltiin, että siis tää olisi ihan liian tylsää vetää Q&A silleen niinku normaalisti. Tehdään mieluummin jotakin erilaista. Wolfi Tuplaveella kysyy, että ootteko veljii,
ei olla biologisesti veliä, mutta ollaan veliä vaan eri äiteistä ja isseistä. Viivikoo! Mitä mietitte eilen illalla viimeisenä, kun menitte nukkumaan? Mä kyllä eilen viimeisenä mietin sitä, että vitsi kuinka mahtavaa tulla tänne Dudsonit Parkkiin pihalle tekemään Q&A:ta teitä varten. Mä mietin viimeisenä, että VR:n toi applikaatio ei toiminut, en saanut ostettua 545 lähtevään Pendolinoon lippua, niin ajattelin, että pitääköhän istua koko matka ravintolavaunussa. Mä mietin tulevaa Japanin reissua, me ollaan Hopin kanssa lähdössä Japanin laskemaan ja siitä tulee varmaan siisti reissu. Kuvataan video myös sulle sieltä. Ja siis huomaatteko, Santerilla alkoi tulee lisää kylmä, se pikkuhiljaa alkaa hivuttautumaan tonne kohti sisätiloja. Niina tö MMR, elikkä MER. Dudsonit, milloin perustitte Dudsonit ja mistä se lähti? Mehän ollaan siis kavereita alastelta lähtien. Minä ja Jarppi oltiin samalla luokalla, Jukka oli sitten vuotta nuorempi, mutta samassa koulussa, tai tuli samaan kouluun. HP oli eri koulussa. Ja mä tapasin jäbät lumilautaulun kautta jouppiskalla seinällä laskettelu rinteessä. Ja sit alettiin kuvailemaan ja puuhastelemaan yhdessä, koska lumilautaulu ja skettos oli sellaisia lajeja, mihinkä se kuvailu kuului. Ja sieltä se lähti siis Dudsonius, mutta itse Dudsonit niin kun nimenä tälle meidän kaveriporukalle, niin se tuli vasta sitten TV-ohjelman myötä vuonna 2001. 2000. Alakaappaille meidän nimihän oli Extreme Dudsonit. Ja sitten kaikki tietysti ajatteli, että nämä on niinku ihan samperin kovia Extreme jätkiä. Enemmänkin se Extreme liite siinä alussa oli vähän tällaista parodiaa, vitsiä siihen, että siihen aikaan kun me ruvettiin tätä tekemään, niin silloin hammastahanat ja hiusharjat oli kaikki Extremeä ja shampoot, niin se oli vähän sellainen niinku vitsi, kun kaikki muukin oli Extremeä, niin mekin haluttiin sitten laittaa kyllä se siihen. Ja Dudsonit oli vaan helppo ruveta kutsua. Se tuli niinku Dudsonasta väännös. Nyt täytyy saada pikkasen alkaa, olen kylmä täällä sama, jo. Sama homma. Mikä sitten vetää täältä, että lämmittää meidän mieltä. Mikä on teidän omasta mielestä paras temppu, jonka olette tehneet? Paras temppu, mun siistein temppu, mitä mä oon itse päässyt tekemään, on ehdottomasti Barrel Roll -autolla. Tehtiin se Dudsonit Amerikassa-sarjaa ja siinä niinku tälleen flippiautoon se pyöri vähän ylittäen, oli tulta ja kaikkea. Ja sellainen klassinen James Bond-juttu, se on ollut niinku mun paras. Paras temppu oli se, että me aloitettiin alun perin kuvaamaan Dudsoneita ihan silleen, että meillä ei ollut mitään tietotaitoa, kuinka TV-ohjelmia tehdään, vaan sit vaan rohkeasti kamerat käteen ja alettiin tekemään ja mä opettelin taas sit aloin leikkaamaan niitä ja rohkeasti vaan tehtiin. Mun mielestä mun paras temppu. Mitä tosi? Kattokaa nyt tätä tuu! Kattokaa tätä puuria täällä! Täällä niinku... Eiks teillä, mun on kylmä oikeesti? Nyt on pakko sanoa, että niinku huomaatte, niin Karppi on paksunahkaisin meistä ja kestää kaikista eniten kylmää. Itselläni niin alaselkää en enää tunne, koska puhuri on sinne puhaltellut siihen. Mä niin ajattelin poistua tästä. Joo, no niin viimeinen kysymys. Viimeinen kysymys. No niin, Mimuve kysyy, että Dudsonit, miten Jarpin peukku lähti? Nyt tarkoitetaan epäilemättä tätä peukaloa. Tästähän on monta tarinaa, tästä peukalosta. Joskus tästä on jo useampi vuosi, mutta niin Helsingin Sanomat kirjoitti, sinne oli kirjoitettu tällainen artikkeli tai juttu Suomen kuuluisammasta peukalosta, jota ei edes oo. Mutta niitähän on tarinoita, että Jukka vei sen velkojen vuoksi. Niin hävisin korttipelissä, on imennyt sitä. Jos vielä imeskelette peukaloa, niin lopettakaa heti. Joo, se voi sulaa pois kuin tikkari se peukku. Sitten se on jäänyt ties mihinkä koloon. Jarppi on unohtanut se jonnekin. Siis totuushan on, että noin 19 vuotta sitten oli hyvin samantyyppinen keli kuin nyt, että lunta pyrittyjä. Painin karhun kanssa. Karhu ei ole tarinaa enää kertomassa, mutta eli teidän pitää uskoa vaan mun sanaa. Sitten on kysytty, että no kuvasitteko te, tuliko se nauhalle? Mä sanoin, että joo, meillä oli 30-henkinen kameraryhmä siellä, mutta valitettavasti karhu soi kaikki ne plusmateriaalit, että edelleen pitää luottaa vaan mun sanaa. Mutta tänä päivänä Jarpilla on takan edessä karhun talia. Peukkuahan yritettiin istuttaa myös takaisin. Olen vierailut sairaalassa, kun sitä, se oli sellainen musta klöntti tossa. Joo, täällä on RP ja näin. Olisiko tää ihana Q&A niin. Laitetaanko pakettiin? Teillä on ollut törkeä hyviä kysymyksiä. Lähettäkää niitä lisää, niin tehdään seuraava sitten saunasta. Ei, ja kommentoikaa tähän, jos haluatte, että tehdään lisää. Kyllä näihin ihan mielellään vastaan. Paljon jäi vielä kysymyksiä, mihinkään. Muistakaa subscribeata, jos ette ole subscribenut. Eli tilakkaa kanava, jos ette ole tilannut. Ja pistäkää nyt peukkua kiinni. Mihin on jatket lähti? No otetaan vielä ihan viimeinen kysymys, niin Kai Kotajärveltä tullut. Kumman puolen voitelette näkkileivästä, sen reikäpuolen vai tasaisen? No Kai, jos mä oon kylässä, mä voitelen aina sen reikäpuolen, mutta kotona tietenkin voidellaan sitten se toinen puoli.